Hyvää huomenta, muruseni. Sunnuntai päivä. Ja näin ikään. Pakkasta on ollut ihan mukavasti näköjään, kun katon tuosta pikkulista lasitkin ihan jäässä. Eipä se minua haettu, kun eihän sille saa ajaa, niin en aje edes sille. Mutta näin ikään. Joo, oli muuten mukava yllätys aamusta, kun aukasin YouTubeen. Tä 71 tilaajaa. Kiitoksia kaikille. Ja tänään lähtee terveiset yhdelle ihmiselle. Tämän videon jälkeen. Mennäköpä heti. No. Tosissaan jollakin videolla vähän esittelen firmaani. Ja toiminimiäni ja tuoloista. Aamukahvetta juoden lähtee aamukäyntiin tai päiväkäyntiin. Mutta kiitoksia kaikille, kun olette tilanneet. Haluan ihan todellakin kiittää siitä ja lämpimällä sydämellä ja minukki pirisi, kun on 71 tilaajaa. Mutta pikkuhiljaa alkaa tulemaan sellaisia videoita, että missä laittelen Nissania. Ja ensimmäinen video on kuitenkin varmaankin sellainen, että mä vähän talvirenkkaat siihen. Tai ensinnäkin minä otan omiin nimisen ihan ekaan. Ensi viikon perjantaina. Ei kun siis 9. päivä. Se on viimeinen päivä ottaa, niin sinun pitää ottaa se laillisesti. Joo. Ihme Kiinan pakettia on tullut, en tiedä minkä takia, pitää alkaa tutkimaan asiaa. Näinikö? Joo. Mutta, enpä nyt tämä pitempää videota. Muuta kuin minä toivotan kaikille hyvää pyhää päivää, eli sunnuntaita. Ja palataan videoiden jälkeen. Moikka!